11 lähtee keskustasta. Puukotustehtävä tuohon keskustahuoltoasemalle siihen matkalla. Ja 11 kohteessa. Onko tuntomerkkejä? Ei tarvi. Irti jätkä. Ei, se on mun kaveri. Kuka se on löynyt? Kuka se on löynyt? Kun jätkä lähtee yli. Tää on reikä. On Heti kun tulee ambulanssi, pääset siihen. Oota vähän. Me yritetään auttaa sut niin kauan, kun tähän tulee lanssi. Hei. Ymmärrätkö? Käy tohon auto. Me haetaan paperia, tukitaan ne haavat sen aikaa, kun ambulanssi tulee. Jouko. Ymmärrät. Ambulanssi tuli nopealla tahdilla kuitenkin siihen paikalle ja kaveria ei tarvinnut ottaa sitä meidän auton lopulta. Mutta henkilön käyttäytyminen ja ulkopuolisten puuttuminen siihen tapahtumaan oli sen luontosta, että kun ambulanssin ovet sulkeutuvat, niin mä menin myös sinne sisäpuolelle varmistamaan, että tämä alkuhoito tulee onnistumaan ja että sitä ei tule kukaan muu ulkopuolinen häiritsemään. Näkikö kukaan puukotusta? Mutta ei nähnyt, että joku olisi juossut pois tai mitään. Aivan alkutoimenpiteiden jälkeen ambulanssihenkilökunta huudahti taakseen kysyen, että pääsisikö joku kuljettamaan ambulanssia keskussairaalaan, koska heillä oli molemmilla kädet täynnä töitä tämän uhrin pelastamiseksi ja hänen ensiavun antamiseksi. Hei, sanokaa Vellu, että me ei lähti ajamaan, eli päästäkö kyytiin? Kolme henkilöä tällä hetkellä ottamassa tapahtumatietoja, mutta hyvin epäselvä on se tekijäosio. Se on se meillä se haaste tällä hetkellä. Sairaalan menon estäessäni ambulanssihenkilökunta huurahti sieltä, että ajoneuvot tuli pysäyttää välittömästi. Ja ajattelin kyllä suoraan, että heillä on siellä jonkinlainen avun tarve ja hätä, jolloin menin tiedustelemaan tätä pysähtymisen syytä sinne kuljetustilan ovelle. Puskin paikalle vaan, me laitetaan tippoja takaisin autoon. Selvä. Ambulanssin kuljettaminen hälytysajossa oli tällä erää ihan ensimmäinen kerta virkauralla. Ja tietysti toivoa, että ei semmoista tarvetta tulekaan, että ambulanssihenkilökunnan kädet loppuu kesken tai heidän resurssit loppuu sillä hetkellä kesken, mutta en epäilynyt hetkiäkään, ettenkö tämmöistä apua heille antaisi, koska kysymys oli vakavasta asiasta. Perillä. Ulkoitettu henkilö ei halunnut kertoa tapahtumista. Näin semmoinen tuntui, että hän tiesi ja tunsi tekijän, mutta ei halunnut sitä viranomaiselle kertoa. Ja myös hänen käyttäytyminen tässä sairaalahenkilökuntaa kohtaan oli semmoista, että ei se ainakaan niin kuin edesauttanut sitä heidän työtään siellä. Mutta asiakkaat reagoivat joskus tällä tavalla asioihin ja haluavat hoitaa niitä omalla tavallaan. Emme tietenkään voi pakottaa heitä puhumaan, mutta ei se helpottanut meidän työtä kyllä. Haluatko ajaa? Jos sulle käy. Pysyykö kaveri tolopillaan koko matka? Joo. Pahan näköinen se oli siellä kyljessä kyllä. Joo. Tämä oli oikeasti tuika. Seuraavana päivänä tutkinnassahan oli sitten selvinnyt itse asiassa tutkijoiden toimesta, että tämä tekopaikka olikin ollut ihan siinä tien toisella puolella poliisilaitoksen edessä. Kun ne tarinat oli niin ristiriitaisia, niin se jäi meiltä nyt sitten huomaamatta sillä kertaa, mutta tutkijat teki kyllä hyvää työtä. Pääsivät seuraavana päivänä aika hyvinkin jäljille, että olivat tällaisia verivanoja siellä sitten seurailleet, ja mikä varmistukin sitten tekopaikaksi. Alkaisi olla vuoro lopuilla, ylitöiksi menee. Kyllähän tässä nyt kuitenkin oli tapahtumia tälle yölle. Joo, ehkä odotettua enemmän. Niin.